Sä oot ympäristön paskaaja. On 4-vuotias, oppimaan innokas. Vittu! Hauskin mankka. Allahu Akbar! On paljon tehtävää, uutta ja tärkeää. Tärkeää, puuhailee touhuissaan kakao. Maailma muuttuu, niin minäkin. Oppa Gangnam Style. vaikea Hei vai! Kaapo oppii hihittämään. Hihihihihi. Oli kaunis talvipäivä, kun Kaapon hiihtokeskus päätti lähteä perhekseen. Taivaalla ei näkynyt pilvenhattaraakaan, tai ehkä sittenkin muutama. What are those? Oletko valmis hiihtämään, Kaapo? En tiedä, mutta kyrvän syyllä oot. Kaapoa pelotti hieman, sillä hän ei ollut hiihtänyt aiemmin. Tulehan Roosa, mennään me juomaan. No, puetaan varusteet ylle. Miksi minun pitää laittaa kypärä? Osa kyrpä. Oi! Nämä saappaat ovat liian raskaat, äiti! Päästä paska! Älä huoli, et kävele niillä paljoa. Niitä tarvitaan hiihtämisessä. Miten? Tällä lailla. Katso Saaraa. Sas! Helvetti jätkä on paska vittu. Ei saa pelata muuta kuin pullupartiskuffia tällaista paskaa. Hei helvetti, saat paskaa, hanki elämää. Hiihtää! Ei, mutta voit katsoa muita täältä lämpimästä. Ja juoda kaakaota isisin kanssa. En halua hissiin, se on liian hissi.